mä mitään sillä, kun se on tossa ollut, kun se tippuu mun taskusta. Äläs valehtele. No en valehtele. Sä nimittelet mua, sä valehtelet. No Sä pelaat kännykällä koko ajan. Sä laitat ilmaa jotain, mitä mä en oo vittu tehnyt, tajuut sä? Etkä mitä? Niin. Sä olet tehnyt. Kun mä näen, että sä et mitään muuta täällä joka tunti tästä selaat sitä kännykkää ja oot kääntyneenä tonne. Sä et kuuntele mitään. Sit sä sanoit, että mä en opeta. No sä et opeta Sä mitään. et pidä paikkaansa! Mä opetan koko ajan! Sä vittu oot ehtinyt joku Älä valehtele mulle! Mä valehtelen, kun sä oot ollut Sä valehtelet koko ajan! Mitä Mä sä en kuuntele selität? näitä valheita enää! Se valehtelu loppuu nyt tähän! Ja tää neuvoaminen täällä tunnilla! Onko selvä? Tuliko se asia nyt selväks? Miten täällä käyttäydytään oppitunneilla? Älä muuta ollenkaan! Mä laitan teille kaikille merkintä! Ennen aikaan, kun minä kävin koulua, niin opettaja kuulusteli täällä lailla äänepäyksiä luokan edessä tämä ensimmäinen lause alampas. Kääntää sitä nyt Eetu tässä ääneen! Se oli tällaista se opetus ennen vanhaa. Istui hiljaa ja kuunteli ja käänsivät. Ja ne nolautuivat siitä, kun he ei osannutkaan kääntää. No mäpä osaan Nykyään oppilasta ei saa nolauttaa enää, kun heitä pitää kohdella kuin pikkulapsia. Kun he ovat kuin pikkulapsia. Itse. Kun ei ole aikuiseksi kun teidän vanhempanne eivät osaa kasvaa. Mä näytän tän äitille. Kun teidän vanhempanne eivät osaa opettaa teille käytöstapoja. Niinkö? Mitä vittua toi mun vanhempi rupee arvostelee täällä? Vittu me ei mene munaa. Olet hiljaa, kun sulla ei oo minkäänlaisia käytöstä. Mitä Sä olis nähnyt mun vanhempia, et sä voit tolleen sanoa. Naama kiinni. Minä määrään täällä. Mitä sä arvostelet sitä, miten meidän vanhemmat kasvatamme, kun sä vittu huudat lapsille täällä? Lapsilleko? Me ollaan 14, vittu herää! Huudan, kun te meteleitä täällä! Ai me metelöidään. Mulla juttu. Ettekö te metelöi joka tunti vai? Ootteko te kiltejä lapsia täällä? No ootais, jos sä osaisit opettaa. Mä osaisin opettaa. Sitten te ajatte mä teesi, jos mä osaisin opettaa. Millä mä voin täällä opettaa, kun täällä on tällainen meteli? Jumalauta! Oi. Menikö perille? Tää ei voi opettaa! Ja se johtuu teistä! Niin ja nyt... Menikö perille? Ei mennyt perille. Ei mene koskaan perille. Vittu, kela. Ei jumalauta. Toiseen paikkaan, kun tämä mua on edes pyydetty. Kyllä, toiseen paikkaan. Koska jos on samoja, niin pitäisi olla samoja. Joo, mä istun näin. Se sanoit, että sua ei ilmoiteta Iiriksestä. Vittu se liikku siitä pois! Koska sä luntaat aina tunneilla ja kokeissa. Eikö ne vastaukset pitää olla samoja? Mä olen nähnyt sen, kun sä kuiskit siellä kokeessa ja tunnilla. Se ei oo kyllä lunttinut vittuakaan. Molemmat kuiskii siellä, kun toinen auttaa toista. Mä olen nähnyt sen, ja luntaaminen on rangaistava teko. Ja sä tulet näkeen ensi kokeessa, että se ei onnistu, kun mä en oo sueton säkeleen eri paikasta kuin hän. Sut erotetaan siinä kokeessa tonne. Sut erotetaan tästä koulusta. Samoja, niin katsotaan, miten onko identtiset paperit sitten. Eikö se paperit pitäisi olla identtisiä? Katsotaan, mikä tulee lopputulos. Totta kai ne on identtisiä, jos osaa Kirjoja ei ole vittu! aukastu koko syksynä. Sulla on kirjatykki kiinni. Sulla on ollut joka ikinen tunti kirjat kiinni. No vittu eikä oo. Onpas! No täällä ei sanota vittu. Viime just sanoi! Niin, minä toistin hänen sanasta. Ei sen olisi sanoin, että täällä ei sanota sitä sanaa! Eikö sä ymmärrä puhetta kolmana? Mitä vittua? Jos mä sitä tasolta niin hyvä. Mikä helvetin tyhjä. Ei me pidä 10 minuuttia kerätä. Joo, ne on idiootit, mutta te ootte tyhjiä. Tää ei kyllä ihan näin. Ai me ollaan tyhjiä! Mitä näyttää? Kun mä sanon, että täällä ei sanota vittu, niin hän sanoi, että mä sanoin juuri. Eikö sä ymmärrä? No niinhän sä sanoitkin! Niin, mutta kun mä tarkoitin sitä, että täällä ei sanota sitä sanaa.
Joo, äijä on katso. Mä annoin ohjeen. Etkö sä ymmärrä, että se on eri asia? Kun se sodan Vittu, mennään näyttää niinku toi ensipäivä. se oikein ole. Sun mennä johonkin kehitysvammaisten kouluun. Ai mun täytyy mennä kehitysvammaisten. Et sä näytä ymmärtävää puhetta. Kun et sä näin yksinkertaista ohjetta ymmärrä. Että tää ei käytetä sanaa. 2 minuuttia. Siinä ei vittu lue sivua! Kuuntele mitä mä puhun! Ei sinne lue vittu sivua! Ei kai kun sä huudat. Ei. Kaikki merkit. Täriskää vaan niin täkit tärisen kuulkaa. Ai Ja joo. sä vielä potkutkin tästä. Ne niin saa! Ei välitä! I wonder why. I really fucking do. Niin juu. Ja mäkin ihmettelen miksi te olette aiheuttaneet minulle tämän tilanteen? Ei ongelma on siinä. Sä huudat. Ongelma on teissä! Siis se on sussa. Ai Te olette niin. ottanut sellaisen asenteen, että minun tunnilla voi meluta. Muiden tunneilla tähän te ette melua! Ja mistä se johtuu? Mä kyllä sanoisin, me ollaan kaikista tunnissa samoja. Basic. Kuule mulle! Pretty much like. Siis ei meillä oo mitään. Lähetäänkö vaan? Ei, oli hyvä, kun se lähti. Onneksi saat puhua. Niin meilläkin. Kuka sua täällä toivoo? Että mulla on nautinto opettaa teitä vai? No miksi sit tulit tänne? En mä tiennyt mitä täällä on. Mä oon ollut ennen Kankaanpäässä. Siellä ei ollut ihan tällaista. Ei, mutta jos sä oot opettaja, you have to face that sulla tulee jossain vaiheessa. Niin kai sä vaan sait sieltä Kusipää puhua. luokkaa, että meni Kerran saanut kuule, kun se oli vuoden määräaikainen. Joo. Joo. Paskapuhe. Kyllä se oli. No se oli englannin opettaja Espanjan lukiossa peräti. Jee. Mähän en osaa opettaakaan ollenkaan, vaikka minulla on korkeampi koulutus kuin yhdelläkään opettajalla tästä koulutuksesta. Ei sun nähty. Filosofian lisensiaatti, kun kaikki muut ovat vaan maistereita. Kuulkaa ihan se, kirjoitetaan kun teille tämä kirjoitelle nyt. Filosofia. Ei, ei. Mikä tuo äikkä oli? Koskaan tällaista. Onko sillä väliä? Onko sillä väliä? Ei meitä kiinnosta. We don't give a... Maistereita. Meitä ei kiinnosta. Lisensiaatti. Ja minä olen se, joka ei osaa opettaa. Ja minä olen se, joka on opettanut Espanjaa lukiossa. Kaikki muut ovat opettanut englantia ja ruotsia peruskoulussa. Missä Espanja on tarvittu? Vittu Espanja ei tarvitse vittukaan! Ammattikorkeakoulussa englantia. No siitäkään ei tarvitse. Ja sitten minä olen opettanut yliopistossa englantia. Menikö perille? Yliopistossa englantia. Tää on niin toivottavaa. Tää on niin Kappalaa vittu. Yliopistossa opetettu englantia. No kun ei meitä kiinnosta. Eikö kiinnosta, kun minä en osaa kuulemma opettaa? Niin miksi minä en osaisi, kun minulla on korkein tutkinto tässä koulussa? Ei sillä ole mitään tekemistä, vaan osaat sä opettaa, että mikä Ai tutkinto sulla joo, on. eikö? Ei oo mitään väliä. Minä opin, että Mene sinne peräsuolalle. Mikä peräsuola? Tätä on. ei minä osaa Kankaanpäässä opettaa. No ei. Tiedä, mä en ollut joo. Sä vanhenet se. Joo, niin sä päättelet, että minä en osaa opettaa. No niin, sen Sä osaa opiskella! Mä en osaakaan tällä tunnilla. Semmosta sen opiskele millään. Mutta hauskaa. Mitä sä opiskelet? No miksi kun sä sulle sitä selitet, kun sä vaan harjuksia päällä koko ajan? Ois käynyt tolleen, Joo, mutta kun se mä vaan kyllästi estää sen. kattelee sua. No sun ei tarvitse, voi lähteä pois tää ruokasta. Ai voi. Mä ajattelin, että sä voisit lähteä, kun sä et opiskele ollenkaan. Paremmin kuin Lähetään sinä. kaikkeen. Lähetään kaikkeen.